Huomenta päivää kaikille. Niin kuin Pasi sanoi, mä oon Tapio Huttula, Humakin rehtori, ollut nyt täällä Humakissa töissä 2010 vuoden lopulta ja rehtorina 2012 vuoden syksystä lähtien. Eli tämmöinen 2 vuoden kokemus nyt niin kuin rehtori-toimitusjohtajan yhdistetystä tehtävästä. Ja se, minkä takia Pasi on pyytänyt mut tähän teidän sessioon puhumaan, johtuu varmaan siitä, että minulla on tietynlainen tausta strategisen kehittämisen, johtamisen, organisaatioiden kehittämisen, osaamisen kehittämisen puolella, ja mä tuun hyödyntämään nyt tässä esityksessäni niitä kokemuksia, mitä mulla on matkan varrella tullut. Kun tämä on näin napakka tämä aika, 2 tuntia, mä en ole tehnyt tänne väliin semmoisia, että välillä pienemmissä porukoissa keskusteltaisiin ja pohdittaisiin asioita, vaan ajattelin, että yritettäisiin käydä tämä keskustellen läpi. Mulla on aika paljon siellä materiaalia, osa on semmoista, joka on jo kertausta siellä loppupäässä, että ei haittaa, vaikka me ei hittäisi ihan jo loppuun, saatte koko matskun tietysti. Mutta olennaista on se, että päästään keskustelemaan tästä aiheesta. Ja mun ajatuksena on ollut myös se, että kun te olette saaneet nämä perusfaktat, teoriat ja esimerkiksi strategiatyön tietyt välineistöt jo itsellenne, niitä on käyty teidän kanssa läpi ja erilaisia menetelmiä, niin mä en nyt niitä lähde teille kertaamaan, vaan mä yritän tuoda tosissaan semmoisia asioita esille, mitä mä oon näissä strategisen johtamisen kysymyksissä, mihin mä oon törmännyt. Ja sen takia mä toivon, että olisitte sillä lailla aktiivisia, että kyselkää, että mitä tämä nyt sitten käytännössä tarkoitti, koska mä yritän kuitenkin sitä tietynlaisella logiikalla viedä läpi tätä juttua, niin siellä saattaa olla semmoisia kohtia, mistä te haluaisitte kuulla vähän tarkemmin tai josta voisi jotakin käytännön asioita lähteä avaamaan tarkemmin. Niin olkaa sillä aktiivisia. Ja mietin, että mitä tähän 2 tunnin sessioon, mitä tavoitteita siihen voisi liittyä. Niin jotenkin mä ajattelen semmoisen strategisen ajattelun, strategisen johtamisen peruslogiikan ymmärtäminen, että teille tulisi siitä mielikuva, sitten kun te olette jossakin organisaatiossa eri rooleissa, niin ymmärrätte, että mitä sillä haetaan tai mitä se voi tarkoittaa. Ja sitten vähän käytäisiin strategiaprosessia läpi. Sekin on strategiaprosessin vetäminen on ihan omanlaisensa juttu ja siitä voisi puhua monta päivää. Ja näin, mutta mä oon yrittänyt sitä jotenkin avata teille ja ehkä nostaa niitä mun mielestä keskeisiä asioita. Sitten muutoksen johtamista, sitä vähän noin sitä kautta, että siellä muutoksen johtamisessa mä haluan tuoda teille ehkä semmoisia vähän ajatuksia herättäviä näkökulmia siihen johtamiseen. Mä puhun jopa vallasta siellä, koska sekin on se yhteisö tai organisaatio mikä tahansa, niin sekin käsite täytyy ymmärtää, että valtaa käytetään koko ajan, sitä käytetään formaalisti tai ei-formaalisti ja se kannattaa ymmärtää, että se logiikka on myös siellä olemassa. Samoin kuin erilaiset rakenteet, mitä ne aiheuttaa johtamisen toiminnan ohjaukseen. Ja sitten vähän välineitä siihen oman johtamisen kehittämiseen. Toivon mukaan saatte tästä. Tämä olisi mun tarkoitus. Ja katsotaan, miten me päästään eteenpäin. Vähän ensimmäisenä tästä strategisesta johtamisesta. Ja sen taustaksi se, että mä olin 2 vuotta tekemässä STTK:lle ja sen jäsenliitoille strategiaa kehittämispäällikkönä. Siellä Mäenpään Mikon, jos kuka nimeltä tietää, STTK:n puheenjohtaja, nyt just jäi pois sieltä, niin hänen alaisuudessaan, ja se oli semmoinen tosissaan ihan alusta lähtevä ja aika voisiko sanoa massiivinen, koska sen tyyppistä prosessia siellä ei ollut aikaisemmin tehty. Ja siitä ehkä johdan joitakin kokemuksia sitten tähän juttuun. Mutta ihan lyhyesti ensin nämä strategian elementit, että näitä te olette tietysti käynyt paljon läpi, mutta kun sitä STTK-laista porukkaa lähdettiin tähän strategiaprosessiin johdattelemaan, piti tehdä tietyt käsitteet jotenkin tutuksi, koska sitä porukkaa ja eri organisaatioita, missä sitä asiaa puhuttiin, oli ihan valtavasti.
ajatelkaa, siellä on niin kuin keskusorganisaatio ja sitten 25 jäsenjärjestöä, jolla on alajärjestöjä, jolla on hallituksia, valtuustoja. Siis aikamoinen niin kuin porukka, että siinä vähintäänkin niin kuin 1500 ihmistä oli sen tyyppisiä, jotka piti jotenkin saada tietoiseksi siihen. Ja sitten kun mennään uuteen tilanteeseen, niin pitää niin kuin yhteisiä käsitteitä lähteä ensimmäisenä muodostamaan. Se on se niin kuin olennainen, että kaikki ymmärtää, että mitä tässä tehdään ja mitä mikin käsite tarkoittaa. Se on joka prosessissa varmaan se yksi keskeinen juttu. Mutta niin kuin strategiahan ei ole mitään niin kuin rakettitiedettä. Se on aika niin kuin simppeleitä asioita. Se on, jos sen tiivistää, niin se on se hahmotus, että miten me mennään nykyhetkestä parempaan tulevaan. Nykyhetkestä parempaan tulevaan. Mutta se parempi tuleva ja nykyhetki täytyy tuntea. Sen takia täytyy tehdä se oman toimintaympäristön tämän hetken analyysi. Että mikä tämä meidän toimintaympäristö, vaikka olisi se firma tai organisaatio, yhdistys, mikä tahansa. Että minkälaisessa toimintaympäristössä me nyt toimitaan. Ja sitten myös se, että miten me siellä toimitaan. Eli se oman organisaatioanalyysi. Niin kuin lähtökohdat kuntoon. Ja sitten toisaalta se tulevaisuus täytyy myös analysoida, eli ennakoida, että miltä se tulevaisuus voi näyttää, että pystyy niin kuin siirtämään sitä toimintaa tästä hetkestä tulevaan, kun se muutos on siinä niin kuin ihan selkeästi nähtävissä. Ja sitten nämä niin kuin elementit, keskeisin on se, että se toiminta-ajatus, siitä käytetään myös missio-sanaa ja muita, mutta se on se niin kuin perustehtävä, olemassaolo-oikeutus, niin se määritellään siinä hetkessä, missä toimitaan, koska se täytyy aina nykyhetkessä lunastaa, että tämä organisaatio on olemassa. Vaikka Humakilla on tietty olemassaolo-oikeus tässä ja nyt, ja se täytyy niin kuin siinä hetkessä lunastaa. Mutta se tulevaisuus tehdään sitten tosissaan siellä eteenpäin kahtoen, ja siellä on se visio, eli se tavoitekuva tai haavekuva, unikuva, siitähän on visiosanan niin kuin, määrittelyäkin on hirveän monta, mutta se mihin pyritään, ja arvot on myös, pitäisi peilata niin tulevaan. Arvojen pitäisi olla sillä niin pitkäkestoisia, että ne sitoo tämän toiminnan nykyhetkestä siihen tulevaan. Ne on sitä siltaa. Ja sitten visiohan on semmoinen hyvin yleisellä tasolla oleva tahdon ilmaisuus tai tavoitteen ilmaisu. Ja mikään niin kuin strategia ei toteudu sillä lailla, että me vain vision kautta toimitaan. Se täytyy jaotella osa tavoitteeksi ja sitten vielä niitä tavoitteita laitetaan tärkeysjärjestykseen ja aikajanalle, että miten me päästään ikään kuin portaita pitkin täältä pikkuhiljaa siihen vision suuntaan. Ja se niin kuin strategia käytännössä on sen kirjaaminen, miten täältä päästään haluttuun tavoitteeseen ja minkälaisilla toimenpiteillä ja minkälaisilla välitavoitteilla. Ei se sen kummempaa ole. Mutta tämä vaan kaikki täytyy niin kuin miettiä. Sitten noista arvoista sanoisin sen verran, että mä en tässä tule nyt arvoista hirveästi puhumaan, mutta ne on kyllä ihan keskeinen juttu, koska se on se jotenkin se linkki tämän niin kuin nykyisen ja tulevan välillä. Ja arvot pitäisi olla sillä lailla kirjoitettua, että ne on oikeasti arjessa läsnä. Koko yhteisön pitäisi tunnistaa ne ja tiedostaa ne. Ja esimerkiksi johtamisen osalta, niin johtajan pitäisi pystyä koko toiminta selittämään arvojen kautta. Eli kun yleensä 3, 4, 5 arvoa on, niin kaikki toiminta, mitä se organisaatio tehdään, niin johdon pitäisi pystyä se selittämään niiden arvojen kautta. Me tehdään näitä asioita, koska meidän arvot on tämmöiset. Ja koska ne arvot kertoo siitä, mitä asioita halutaan edistää, millä tavalla toimia, niin se on niin kuin sen tyyppinen asia. Ne arvot, jos ei ne elä siinä käytännön tekemisessä, niin silloinhan niillä ei ole mitään ohjausvaikutusta. Silloin ne ei tee sitä siltaa siinä toiminnan kehittämisessä. Tämä näistä niin kuin lähtökohdista. Sitten muutama ajatus tästä STTK-strategiasta. Se ei ole ihan niin kuin normaali tilanne, voisiko sanoa näin, että ei ole normiyritys semmoinen, jossa niin kuin keskusjärjestö, joka koostuu jäsenliitoista, niin lähtee tekemään niin kuin keskusjärjestön kautta yhteistä niin kuin strategiaa, koska liitoissa on se päätösvalta, ne on ne, jotka on päättäjiä, keskusjärjestö on vain niin kuin niiden yhteenliittymä, joka toimii sillä tasolla, kun liitot haluaa. Eli valta on siellä
järjestöissä. Ja sitten se, mikä tässä oli erityistä, on tietysti, että liitoilla voi olla hyvin erilaisia intressejä. Näin se voi olla kyllä vaikka yrityksessäkin. Jollakin liiketoiminnan haaralla voi olla ihan eri intressit kuin jollakin toisella, ja vaikka ne on saman yrityksen niin kuin osia. Ja tämä täytyy vain niin kuin tiedostaa. Ja ne voi olla myös päällekkäisiä tai osin niin kuin ristiriitaisia. Sitten tästä toimijoiden määrästä jo puhunkin, mutta siihen liittyy myös se, että on liittoja ja jäseniä, toimijoita, jotka sitoutuu siihen niin kuin niin kuin keskusjärjestökattomääräiseen tiiviisti. Toiset on hyvin niin kuin löysällä jo. Niin kuin se yhteys siihen niin kuin keskusjärjestötoimintaan on aika ohut, jos ajatellaan, että mennään sinne ihan jäsentasolle paikallisyhdistyksiin. Ja se oli tietysti tässä haaste. Ja sitten se, mikä pätee kyllä kaikkiinkin strategioihin, täytyy tuntea se organisaation menneisyys myös. Sillä on niin kuin vissi vaikutus. Tässä mä huomasin tiettyjä asioita, pohdin, että mistähän tämä niin kuin johtuu, kun osa ihmisistä niin kuin reagoi joihinkin asioihin niin kuin, vähän sillä niin kuin, että mä en ymmärtänyt miksi. Ja sitten kävi niin kuin pikkuhiljaa mulle valkeni, että se johtuu siitä, että kun mä menin sinne niin kuin 2004, niin 1992, eli 12 vuotta sitten aikaisemmin, STTK oli niin kuin fuusioitunut 2 eri keskusjärjestöstä. Joku saattaa on lukenut KTV, joka oli tämmöinen niin kuin toimihenkilö keskusjärjestö, niin se meni konkkaan ja sen naisvaltaiset liitot liittyi aikaisempaan hyvin tekniseen STTK-laiseen ja miesvaltaiseen keskusjärjestöön. Ja se niin kuin 2 eri toimintakulttuurin ja taustojen niin kuin yhteen törmäys eli siellä vielä, ei siitä ollut kuin 12 vuotta, ja ne ihmiset oli niin kuin, kaikki jotenkin tiedosti, että kuka tuli mistäkin siihen uuteen porukkaan. Ja tietysti se, johon sulautettiin, oli tietysti tyytyväinen siitä, että meidän niin kuin voima kasvoi, mutta samalla ne huomasi, että se toimintakulttuuri, puhe, viestintä, mitä miesvaltaiset liitot käy. Ei se nyt oikein istunut enää sitten naisille, jotka oli toimihenkilöpuolelta ja esimerkiksi sosiaali- ja terveysalalta. Ja tämmöisiä jännitteitä voi olla joka organisaatiossa ja ne täytyy niin kuin tunnistaa, kun strategia tehdään. Ja kyllä tämmöisessä mä huomasin sen, että tämä niin kuin prosessin merkitys kasvoi. Se on niin kuin aina niin kuin strategiatyössä se A ja O. Se, että sen prosessin aikana käydään ne termit läpi, käydään se niin kuin tavoitteen asettelu läpi ja muodostetaan sitä yhteistä ymmärrystä. Ja tämmöisessä se niin kuin kasvaa. Kun ajatellaan sitä tilannetta, että nämä liittojohtajat on aika kiireisiä ihmisiä, siellä on ehkä kerran kuukaudessa hallitus ja kerran kuukaudessa työvaliokunta, niin kehittämispäällikkö saa semmoisen puoli tuntia tai maksimissaan tunnin slotin käydä sitä asiaa läpi, että missä me ollaan menty. Sitä valmistellaan tietysti hirveän monessa organisaatiossa, mutta että pitää ne niin kuin päättäjät, ylimmät päättäjät siinä niin kuin mukana. Niin kyllä sun täytyy toistaa ja toistaa sitä niin kuin samaa viestiä. Mä huomasin, että sitten tämän 2 vuoden prosessin aikana niin siellä lähennettiin vuotta. Niin sitten mä huomasin, että alettiin muissakin keskusteluissa käyttämään niitä termiä, mitkä oli tässä niin kuin strategiaprosessin aikana lähtenyt syntymään. Eli alettiin jo viittaamaan siihen, että niin kuin siinä strategiapohdinnassa ollaan mietitty. Alettiin käyttämään niitä termejä, jotka on siellä syntynyt, niin muissakin niin kuin normaalissa päätöksenteossa, niin kuin se kuuluukin. Mutta se vei tämmöisessä isossa ja hajanaisessa joukossa aika paljon aikaa. Ja tämäkin kannattaa ymmärtää, että toistoa, että ihmisille alkaa niin kuin syntymään se ymmärrys, että mitä tämä termi tarkoittaa, mitä tämä tavoite voi tarkoittaa. Ja sitten se, mikä on tärkeintä, niin se keskustelu ja se prosessihan synnyttää uutta. Mikkokin sanoi mulle näin, että aina kun hän kuuntelee sua uudelleen, niin hänkin niin kuin ymmärtää jotakin lisää tavallaan, koska se prosessi etenee koko ajan ja niin kuin se, joka sitä vetää, niin mähän on vain väline sen prosessin edistämiseen. Eli se muutos tapahtuu koko ajan niissä kaikissa osallisissa siellä. No sitten vähän, minkä takia tämä niin kuin STTK-lainen maailma lähti tekemään tätä niin kuin strategiaa. Tämä on yksi esimerkki siitä toimintaympäristöanalyysin, oman niin kuin toiminnan analyysistä. Esimerkki, joka kertoo aika paljon kuvaa jäsenrakenteesta. Eli niin kuin huomaatte, niin siellä oli se tilanne, että hyvin paljon
eläkeikää lähestyviä jäseniä, siellä oli niin kuin järjestäytymisasteet korkealla, ja sitten täällä nuoremmassa päässä ongelmia. Eli nuoret ei järjestäydy enää samalla lailla kuin aikaisemmin. Mitä sille pitäisi tehdä? Mitä tehdään sille, että päätöksentekijät oli suurin piirtein täällä? Piti saada uusia päätöksentekijöitä siihen niin kuin toimintaan. Muutenhan se ei kestä, jos ei siellä ole niin kuin niissä tietyissä tehtävissä koko ajan osaavia ihmisiä. Miten tavallaan se muutos tehtiin ja miten käytiin se keskustelu niin, että päätöksentekijät ymmärtää myös tämän porukan tarpeet. Koska helposti on niin kuin vaarana se, että päätöksentekijä, kun hän on ihminen niin kuin kaikki muutkin, niin oman kokemusmaailmansa kautta lähtee hakemaan niitä tavoitteita. Kun jossakin järjestössä esimerkiksi sen järjestön pitäisi pystyä palvelemaan koko jäsenkuntaa. Ja se on yksi niin kuin tämmöisen niin kuin strategiaprosessin haasteita, että miten sä saat sen koko porukan kuulluksi. Jäsenyyden kaari, mitä se tarkoittaa, se piti miettiä. Tämä oli aika hauska tarina sillä, että jos ei muuten saanut niitä ihmisiä, päättäjiä, toiminnassa mukana olevia niin kuin jotenkin innostumaan keskustelusta, niin oli se, että alkoi jäsenen sijasta puhumaan asiakkaista. Kysymään, että jos sä oot liittopomo, niin miten sä pidät huolta siitä, että sun asiakkaasta tulee sun kauppaan, pysyy sun liitossa niin kuin tänään ja seuraavanakin vuonna. Ja silloin niin kuin päästiin asian ytimeen, koska kaikki alkoi sanomaan, mutta eihän ne jäsenet ole asiakkaita. No ei ne olekaan, kun ne omistaa ja niillä on se valta myös. Nehän on ehkä jotakin kanta-asiakkaita tai mitä ne onkaan, jotka on sekä jäseniä, mutta myös palvelun kohteita, siinä mielessä asiakkaita. Tätä kautta päästiin siihen keskusteluun, että mitä se palvelun kehittäminen, miten jäsenten palvelua pitäisi kehittää, että heitä kohdeltaisiin niin kuin hyviä asiakkaita, joista pidetään huolta. Ettei vaan sanota niin, että jäsenillä on niin kuin itselläkin velvollisuuksia ja jäsenen täytyy itse ottaa niin kuin asioista selvää, koska tämä Jana yrittää kuvata sitä, että ne niin kuin jäsenet on erilaisia. Osa on niin kuin täysin, niin kuin, potentiaaliset jäsenet ja uudet jäsenet, ne on niin kuin täysin niin kuin jonkun tilanteen takia, jonkun yksittäisen syyn takia liittyneitä. Eikä liiton tai minkään toimijan voi odottaa niiltä, että ne tietää kaikki niin kuin työelämän lainsäädännön jutut ja sitoutuu siihen. Pikkuhiljaa, kun se jäsen osallistuu lisää ja siirtyy tuonne aktiivipäähän, niin silloin hän on sisäistänyt, minkä takia AY-liike toimii ja ymmärtää, että jäsenten täytyy olla mukana tekemässä asioita, että sitä joukkovoimaa on ja näin ja noin. Eli tavallaan tällä yritin kuvata sitä, että pitää ajatella monenlaisia jäsenyyksiä, monenlaisia syitä, minkä takia ihmiset liittyy. Eikä ne kaikki ole niin kuin tähän niin kuin yhteisöön liittyviä. Osalla on ihan henkilökohtaisia syitä. Ja se suurin syy edelleenkin on varmaan se, että ihmiset pelkää muutoksia ja ongelmatilanteita, ne haluaa työttömyysturvaa ja muuta. Ja sen takia liitytään. Ja tämä yritti avata jotenkin sitä kysymystä, että miten sen niin kuin strategian pitäisi vastata siihen, että ne jäsenet kokee, että tähän kannattaa nyt ja jatkossakin kuulla. Ja näillä esimerkillä yritän vaan kuvata nyt sitä lähtötilannetta, mikä oli siinä kuvassa, että yritetään hahmottaa se, että mitä me tehdään, miksi me tehdään ja ehkä vähän uusia ulottuvuuksia, koska aikaisemmin tämä joukkovoima-ajattelu ja nämä perusteet liittyen AY-liittoihin oli ihan selvä. Silloin 30-luvulla, 40-luvulla niin kaikki jotenkin tiedosti sen. Nykyisin niin kuin yksilöiden prosessit on ihan erilaisia. Ei ole enää olemassa sellaista niin kuin yhteistä tietoisuutta siinä mielessä. Kun ihmiset erilaistuu, niiden ajankäyttö erilaistuu, arvot erilaistuu, ei olla enää niin semmoisessa monoliittisessa maailmassa. Sitä tuo yritti heille niin kuin avata. No sitten tämän niin kuin tiivistelmänä ehkä kysyn, että miksi niin kuin strategista johtamista sitten tarvitaan. No sillä haetaan tavoitteellisuuden lisäämistä, se on ihan selvä. Kun tiedetään, miksi me asioita tehdään ja mihin me pyritään, niin silloin on mahdollista asettaa niin kuin tavoitteita sille toiminnalle ja eri toiminnan osa-alueille, ja sitä kautta tulee myös ohjattavuutta. Jos sulla on tavoite, sä sanot alaiselle, että tämmöisiä tavoitteita tänä vuonna, niin kun ne on hyvin asetettu, sä pystyt myös seuraamaan, että tapahtuuko sitä. Ja sitä kautta
syntyy sitä ohjattavuutta. Mutta se on myös sitten resurssien oikea kohdentamista. Strategian pitäisi johtaa siihen, että se nostaa ne tärkeät asiat esille. Näihin asioihin pitää panostaa. Jos tuohon esimerkiksi ajatellaan, niin sieltä nousee, että täytyy niin kuin työmarkkinaedunvalvonnan lisäksi kehittää tätä niin kuin yhteiskunnallista vaikuttamista, jolla vaikutetaan koulutuspolitiikkaan, elinkeinopolitiikkaan, moneen muuhun työllisyyttä tukevaan kysymykseen. Ja jos se on tärkeä asia, niin siihen täytyy ohjata myös resursseja. Tämä on sama niin kuin joka järjestössä, joka organisaatiossa. Kun sä tiedät, mitkä meillä on tärkeitä asioita, niin se täytyy sitten näkyä myös siinä budjetoinnissa. Eli jos sulla on niin kuin vanhanmallinen budjetti ja uudenlainen strategia, etkä se muuta siellä budjetin tai panosten niin kuin kohdentamisen puolella mitään, niin eihän se niin kuin strategia lähde toteutumaan. Kun ihmiset tekee niitä vanhoja juttuja, vaikka on sanottu, että strategian mukaan pitäisi tehdä jotakin uutta. Ja siinä tullaankin siihen, että niin strateginen johtaminen on myös aina poisvalintaa. Eli pitäisi niin kysyä sitä, kirkastaa sitä omaa tehtäväänsä, että miksi me ollaan olemassa, mikä se meidän olemassaolo-oikeus on. Ja sitten kun se on selvää, niin siitä johtuviin, siihen liittyviä asioihin pitäisi panostaa. Ja tehdä niin niitä uudelleen määrittelyjä. Sieltä voi syntyä uusia vaikka jäsenryhmiä, joita voi lähteä hakemaan tässä niin STTK-tapauksessa. Tai se voi olla myös tämmöinen niin tiedostamisprosessi, että näihin asioihin me ei puututa. Nämä ei ole enää jäsenten kannalta olennaisia. Silloin voidaan luopua vanhoistakin toiminnoista, joita on tehty vaikka vuosikymmeniä, mutta jäsenet ei enää arvostakaan niitä asioita. Eli tämmöisen prosessin pitäisi johtaa siihen, että sitä niin kuin palvelukatalogiakin niin kuin päivitetään. Ei voi olla niin kuin vähän on aika monessa organisaatiossa, että jos keksitään, että tämä on uusi asia, niin siitä otetaan niin kuin työlistalle uusia asioita, mutta ei koskaan niin kuin putsata sitä vanhaa ja ehkä niin kuin aikansa elänyt asia pois. Huomaatteko jonkun yhteyden tähän koulutuksen suunnitteluun? Itse kun olin opiskelemassa, niin yhdessä vaiheessa jo pääsin laitosneuvostoon, jossa yksi iso asia oli koulutusohjelman niin kuin uudistaminen. Hyvin tyypillinen tilanne, on historia-opiskelija taustalta, niin aina vaan tulee uutta tutkimusta ja niitä otetaan lisää niin kuin, opintojaksoihin, mutta mitä ei oteta pois. Seurauksena on se, että se tutkinto on niin kuin ylipuorittunut. Ja se on niin kuin, joka oppilaitoksen niin kuin, kysymys koko ajan, että miten se pidetään niin kuin ajanmukaisena se opetussuunnitelma. Sieltä pitää jotakin jättää myös pois, jos tulee uusia painotuksia, eikö niin? Tai mä toivon ainakin, että olette samaa mieltä, koska muuten te olette täällä ikuisuuden ja näännytte sen kaiken niin kuin tiedon alle, kun eihän me voi ajatella, että te niin kuin kaiken maailman tiedon pystytte tai voitte tutkinnon aikana homman. Olennaista on se, että me osataan kertoa ne oikeat asiat. Ja niin kuin sanottu, johtamisväline, tähän mä tuun vähän myöhemmin tuolla, mutta se tarkoitan sitä, että joka organisaatiossa on aina se, jolla on se päätösvalta. Se on omistaja tai se on järjestön tapauksessa hallitus tai joku valtuusto tai edustajisto, joka määrittelee sen toiminnan suunnan. Ja sen määrittelyn se tekee niin kuin strategian kautta. Niin kuin strategian pitäisi kirjoittaa se, että mitä omistaja tai jäsenistö tai mikä tahansa, niin kuin, kenellä se päätösvalta on, mitä se haluaa. Ja sitten se toimiva johto on se, joka toteuttaa sitä. Ja nämä prosessit pitäisi pystyä pitämään myös niin kuin sitten aika kirkkaana. Eli toimijoiden roolit täytyy olla tärkeästi niin kuin selkeitä. Eli jos sä oot vaikka, hallituksen puheenjohtaja, niin sun ei pidä mennä yksittäisen prosessin tai mitä siellä toimistolla tapahtuu asioihin puuttumaan, vaan seurata sitä, että tuottaako johto sitä asiaa, mitä te olette sopinut niin strategian mukaan tai organisaatio tuottaa. Koska jos niin kuin tavallaan hallinto ja niin kuin se johto menee sekaisin, niin sitten henkilöstö ei tiedä, ketä pitää kuunnella, ja silloin johtaminen vaikeutuu. Eli toimeenpano ja päätöksenteko pitää olla sillä niin kuin kirkkaana erillään. Hyvä.
jos tähän näin niin pohjiksi, niin sitten yrittäisiin katsoa vähän sitä strategiaprosessia. Ja tässä minulla on taustalla yksi semmoinen ammattiliitto, en viitsi sanoa nimeä, kun tämä menee jo sillä vähän niin kuin semmoiselle tasolle joissakin kohtiin. Ja sitten välineenä mä oon käyttänyt tuloskorttia tässä. Tämä on varmaan STTK:n aikaista, kun mä olin niin kuin siellä kehittämispäällikkönä, niin sitten liitot pyysi mua erinäköisiin heidän omiin niin kuin strategiaprosesseihin ulkopuoliseksi asiantuntijaksi, vähän niin kuin sisäinen konsultti. niin näitä ajatuksia on esimerkiksi yhdessä tämmöisessä keisissä ollut. Vähän näitä lähtökohtia vielä niin strategian rakentamiseen. Se on äärimmäisen tärkeää, että ymmärretään se, että niin strategian rakentaminen on sen koko organisaatioyhteisön yhteinen prosessi. Ja niin kuin sanottu, sillä prosessilla on jo sinänsä merkitys. Tästä mä puhun, mutta tuosta ensimmäisestä, niin yhteinen prosessi tarkoittaa sitä, että kuka tahansa teistä tämän kurssin jälkeen pystyy kirjoittamaan hyvää ja toimivaa strategiaa. Mutta se kysymys kuuluu, että paljonko semmoinen niin työpöytästrategia vaikuttaa niihin muiden ihmisten elämään. Esimerkiksi jos sinä kirjoittaisit tälle porukalle strategiaa, etkä keskustelisi kenenkään kanssa, ajattelisit vaan, että mä tiedän tämän jutun ja kirjoittaisit hyvin loogisen ja hyvin niin kuin pohditun niin kuin strategian. Mutta jos sitä keskustelua ei ole käyty muiden tämän porukan ihmisten kanssa, niin eihän he tiedä, mitä sä sillä pyrit, mihin sä sillä pyrit. Että jos olisit tämän niin kuin luokan johtaja, niin silloin sun pitäisi sitten alkaa ihan hirveä jalkautus. Tämä niin kuin muiden mukaan ottaminen. Sä oot ensin tehnyt niin kuin speksit valmiit, sitten sä oot niin myymään sitä muille ja toivomaan, että ne toimisi tämän mukaisesti. Mutta kun otetaan koko organisaation lähtökohtaisesti mukaan siihen niin strategian tekemiseen, niin se yhteinen tietoisuus ja se, että päätetään yhdessä, tarkoittaa sitä, että sitoudutaan yhdessä myös edistämään niitä juttuja. Ja silloin sillä strategian niin jalkautuksella ei ole niin isoa merkitystä, kuin jos se tehdään niin kuin toimitusjohtajan pöydällä. Se on niin kuin jotenkin hillittömän hyvä juttu muistaa. Siihen liittyy kyllä sitten myös niin kuin ihan sekin, että eihän, vaikka olisit kuinka hyvä johtaja, niin sä et tunne niin kuin kaikkia toimialoja tässä, jos tämä olisi firma. Eli sun täytyy kuunnella niitä asiantuntijoita, koska ne asiantuntijat tuo sen ymmärryksen oman sektorinsa tilanteesta, mitä tarpeita siellä on. Ja strategian pitäisi pystyä ottaa niin kuin niistä kokonaisuus haltuun. Sen takia niin kuin toimihenkilöiden, henkilöstön kuuleminen ja asiantuntemuksen kunnioittaminen on tärkeää strategian puolessa. Ja sitten se, että lopputulos on aina yhteisössä näköinen, ei ole olemassa niin kuin hyvää tai huonoa strategiaa. Tai semmoista niin kuin sapluunaa, joka sanoo, että tämä on nyt niin kuin kaikille käy. Koska jos se prosessi menee hyvin, niin lopputuloksena on sen niin kuin organisaation, sen yhteisön, jolle se tehdään, niin sen näköinen strategia. Silloin se, jos siellä on niin kuin jotakin sillä, että naapuriorganisaatio miettii, että miksi tuo on teille tärkeää, niin silloin te olette luultavasti onnistunut. Koska te olette tuonut jotakin siitä teidän organisaation erityispiirteistä näkyviin siihen niin strategiaan. Jos te kirjoittaisitte semmoisen niin strategian, joka käy mille tahansa organisaatiolle, niin luultavasti te ette ole onnistunut. Se on vähän niin kuin konsultilta ostettu niin kuin strategia sitten. Ja jos se on niin kuin yhteisössä näköinen, niin silloin se luultavammin sopii myös siihen niin kuin eteenpäin kehittämiseen. Ja niin kuin sanottu, täytyy ymmärtää se historia, kulttuuri, toimintavat, toimintaympäristö ja tulevaisuuden haasteet. Ja sitten täytyy tehdä näitä oikeita johtopäätöksiä näiden analyysien pohjalta. Ja strategiatyö vie sitten ihan peruskysymysten äärelle. Haetaan vastausta siihen, että mitä me ollaan tai mitä me halutaan olla. Mietitään sitä tehtävää, että miksi me toimitaan, mikä on se niin kuin suuri oikeutus, minkä takia tämä organisaatio on olemassa. Ja mitä meidän pitäisi sitten tehdä, kenelle, ja sitten mennään jo siihen, että miten ja millä resursseilla, millä osaamisella. Nämä on se yhtälö oikeastaan, mihin täytyisi jokainen niin strategiassa siinä prosessissa jossakin vaiheessa ottaa kantaa. Täältä alkupäästä lähdetään, niin nämä on niitä peruskysymyksiä, ja sitten nämä alkaa olemaan jo vähän niin kuin keinoihin liittyviä, eli niihin toimenpiteisiin liittyviä valintoja sitten. Mutta ollaan niin kuin siis isojen kysymysten äärellä.
Tämä näkökulmat tulee sieltä tuloskorttiajattelusta. Tässä kyseessä on tämmöinen vapaaehtoisorganisaatio, joka näkyy esimerkiksi siinä, kun mietitään sitä vaikuttavuutta ja palvelukykyä. Sen näkökulman pitäisi tuoda aina sen, että mitä tulosta tästä tulee sille edunsaajalle. Tässä näkyy se, että se, jos ajatellaan vaikka nyt voisi hyvin ajatella kulttuurituotannon alalla, että joku tapahtuma, jota vedetään vapaaehtoispohjalla, siellä on joku yhdistys taustalla ja sitten ne 1 tai 2 päätoimista tekijää, niin siellä näkyy tähän, että nämä vapaaehtoiset on omistajia, ne voi olla siellä päätöksenteossa mukana, että miksi tämä kulttuuritapahtuma on olemassa ja mitä sen pitäisi tehdä. Toisaalta ne on tekijöitä ja sitten on vielä kuluttajia, sen tapahtuman kävijöitä. Niin se haaste tulee tässä tämmöisessä organisaatiossa. Prosessia ja rakenteita kun tutkitaan, niin mietitään sitä, että miten se toimivuus paranee. Miten me asioita tehdään, että se asia menee eteenpäin. Ja osaamisen ja uudistumisen näkökulmassa sitten yritetään varmistaa se, että se porukka myös, se osaaminen on kunnossa, jolla sitä tehdään. Eli tämä on ikään kuin se ratti, voisiko sanoa niin, mihin me pyritään. Tämä on se kone siinä alla, mutta täällä on se energia. Ja se kyky ohjata sitä vaikka autoa. Ihan viimeinen polttoaine on sitten tietysti, että joku pitää maksaa laskut, eli resurssi, että se tankki voidaan täyttää. Se mikä tässä tuloskorttijutussa on se haaste, niin se ei lähtökohtaisesti ota johtamista näkökulmana esille. Ja mekin yritettiin tässä sitten ujuttaa se tuonne noihin muutamiin näkökulmiin erikseen. Eli jos olette tuloskorttimallilla joskus tekemässä strategian, niin tuon johtamisen näkökulman sinne kannattaa jotenkin ottaa esiin. No sitten kun sitä strategiaa on sitten on mietitty se toimintaympäristöanalyysit, mietitty sitä tulevaisuutta, haettu sitä tahtotilaa ja näin päin pois ja arvot on mietitty, niin olennaista on tosissaan, että se vyörytetään sitten siitä tahtotilasta ihan vaikutuksiin asti. Kaplan-Nortonhan on tämän tuloskorttiajattelun se taustapumppu, jotka tätä on miettinyt, ja heillä on tämmöinen vyörytysrata. Tätä ei kannata käydä tässä tarkemmin läpi, mutta se vaan tarkoittaa sitä, että tästä täytyy siitä strategiasta tuosta asti, ehkä strategiakarttaa asti, tätä voi ajatella, että tämä on se varsinainen strategia, tämä on sitä toimeenpanoa. Ja se täytyy viedä se ajatus steppi stepiltä niin läpi, että se on sitten ihan henkilökohtaisena yksittäisen ihmisen tehtävinä ja heille asetettuna tavoitteena viety läpi niin, että tulokset näkyy sitten taloudessa, siellä henkilöstön osaamisessa, toimintatavoissa ja jäsenille joko hyvinä tapahtumina tai hyvänä palveluna tai jonakin muuna, mitä tahansa. Eli olennaista tässä on se, että tämä pitää mennä läpi. Jos sä jäät matkan varrelle tuonne, että sä luovutat jossakin vaiheessa, niin sillä strategiajutulla ei ole mitään merkitystä. Se vaikuttavuus loppuu siihen paikkaan, jos ei sitä viedä loppuun asti. Ja sen takia kannattaa miettiä, että miten massiivisen strategiaprosessi haluaa tehdä, jos on esimerkiksi vapaaehtoistoiminnasta kyse, ettei lähde liian massiivisesti viemään sitä juttua läpi. Jossakin vaiheessa väsy iskee kuitenkin. Eli kannattaa miettiä se prosessi alusta loppuun suunnitella, että se viedään niin, että se pystytään viedään loppuun asti ja saadaan ne vaikutukset. Vielä. Tuo toimintakulttuurin muutos on aina vaikeinta ja se tarkoittaa sitä, että jos nyt esimerkiksi on sen tyyppinen tilanne kuin vaikka siinä STTK-keisissä oli, että 2 yritystä fuusioidaan ja Humak on tässä hyvä esimerkki. Meillä tämän uudistuksen aikanahan tuli 1-alaisista kampuksista tuli 2 tai 3 alaisia. Niin se tarkoittaa sitä, että
2 tai 3-laiset toimintatavat törmää siinä niin kuin uudessa yksikössä meillä tai jossakin muualla tämmöisessä fuusiotilanteessa. Ja sitten niin kuin yhtäkkiä niin kuin aletaan käymään sitä keskustelua, että meillä on aina tehty näin, mutta meillä on aina tehty näin. Ja silloin sen uuden toimintakulttuurin luomiseen pitää niin kuin kiinnittää aika paljon huomiota, että jaksetaan jumpata niitä asioita yhdessä läpi, että muodostetaan se uusi tapa toimia. Jos ei sitä tehdä, niin sinne jää sitten niin kuin varjo-organisaatioita ja varjotoimintatapoja. Että ne, jotka on tullut organisaatiosta A, niin toimii vähän niin kuin siellä tehtiin ja B-läiset toimii niin kuin B-ssä toimii. Ja sitten osa huomaa sen, että täällä ei tarvitse piitatakaan mistään niin kuin talon tavoista ja tekee ihan omalla tavallaan. Se on hyvin mahdollista kanssa. Niin se vaan, että toimintakulttuuri on niin syvällä ihmisissä ja siinä niin kuin tavassa toimia ja keskustella, että se ei tapahdu vuodessa eikä 2, että se on oikeasti niin kuin pitemmän prosessin paikka. Ja sen takia tämä on ehkä niin kuin se vaikein juttu. No se vaikein juttu on sen takia, että se on niin syvällä ihmisten niin kuin käyttäytymisessä, mutta myös se, että se ei niin kuin näyttäydy heti. Eli niin kuin johtokin voi kuvitella, että niin kuin strategia on nyt hyvin laitettu toimeen ja kaikki menee hyvin, kun se ei näy niin kuin heti. Se pikkuhiljaa alkaa näkymään sitten siellä kuplii ikään kuin pinnan alla niin erilaiset käytännöt ja menee joku aika ennen kuin ne niin kuin ymmärretään, että täällä ei nyt kaikki toimikaan samalla lailla. Ja sen takia tämä jumppa on niin kuin tärkeää koko ajan tehdä. Sitten mä olin tuolla Ertossa erityisalojen toimihenkilön liitossa puheenjohtajana sen STTK-keissin kauden jälkeen reilu 5 vuotta ja siellä me tehtiin kanssa niin kuin strategiatyötä. Ja tämä on yksi hyvä tapa hahmottaa niitä, että mikä on se menestystekijä. Ja meidän markkinointiviestintätoimisto tämän kehitti. Siinä on niin kuin aika yksinkertainen tämä juju. Täällä on erottelu, mikä erottaa meidät kilpailijoista, ne tekijät, ja pystyakselilla, mikä on sitten se merkitys, jonkun toiminnan merkitys sille asiakkaalle. Niin siitä saadaan tämmöinen niin kuin nelikenttä, eli semmoiset asiat, jotka ei mitenkään niin kuin erota meistä kilpailijoista, eikä ole asiakkaalle tai jäsenille tärkeitä, niin kuuluu roskakoriin. Ne on niitä asioita, mitä ei pidä tehdä, jos niillä ei ole kenellekään merkitystä, eikä ne niin kuin eroa niin kuin normaalista muista kilpailijoista. Se on niin kuin semmoinen, että tämmöisistä toiminnoista pitäisi ikään kuin päästä pois. No sitten jos tärkeää asiakkaalle tai jäsenelle, mutta se ei erota mitään meidän toimintaa niin kuin vaikka Erto-liittona muista liitoista. On niin kuin tärkeää, että on olemassa, niin kuin, tehdään oikeita asioita, mutta tämä on vasta se syy harkita. Että ihminen huomaa, että joo, nämä tekee oikeita asioita, mutta kaikki muutkin tekee niitä samoja asioita. Mutta tämä on ikään kuin perusta, että tämä täytyy olla kunnossa. Se luo niin kuin uskottavuutta siihen toimintaan, mutta se ei vielä niin kuin vaikuta siihen, että menestyttäisiin. Vaan pitäisi päästä tänne kilpailuetupuolelle, eli semmoiseen toimintaan, joka on tärkeä asiakkaalle ja joka erottaa meidät niin kuin naapureista. Eli syntyy syy valita tämä. Eli että jos ajattelee sitä tilannetta, Erto toimi yksityisellä palvelusektorilla, meidän kilpailijoita oli muutamat naapuriliitot ja vaikka Loimaan kassa, joka ei ole liitto ensinkään. Siinä kuviossa meidän oli pakko niin kuin miettiä, että mikä on se, mikä me tehdään hyvin, joka on asiakkaalle tärkeää ja joka tekeminen niin kuin erottuu muista. Ja silloin me lähdettiin esimerkiksi kehittämään meidän niin kuin lisä- ja täydennyskoulutusta jäsenille, koska me osa jäsenistä toimi sellaisilla aloilla, missä henkilöstökoulutus oli aika heikkoa. Työnantajat oli pieniä, ei pystyneet kouluttamaan väkeään, mutta arkipäivässään he koki, että tarvittiin jotakin lisätietoa. Niin sitä on nyt niin kuin siellä lähdetty senkin jälkeen niin kuin kehittämään. Ja se on niin kuin joku lisäsyy liittyä
siihen liittyy. No sitten tämmöinen kissankultalaariin putoaa ne asiat, jotka on sinänsä niin kuin erottavia, mutta sillä ei ole merkitystä sille niin kuin ihmiselle. Et se on semmoinen niin kuin nimensä mukaisesti tämmöistä niin kuin kivaa bling-blingiä, jolla voi hetken niin kuin erottua yössä, mutta ei ole merkitystä niin kuin loppupeleissä. Eli semmoisia asioita tietysti pitäisi myös välttää. Mutta tämä on jotenkin, niin kuin, että perusasiat täytyy olla kunnossa ja sitten sulla täytyy olla ne erityistekijät, jotka erottaa sut muista ja antaa sen lisäarvon sille asiakkaalle tai jäsenelle. Tekäs ammattiyhdistykset ihmiset on yleensä aika uskollisia sille. Käydäänkö siellä sitten kilpailuja niin kuin pankit tai jotkut muut, jotka kalastelee uusia asiakkaita? Kyllä. Tämä Loimaan kassahan on niinku oikeasti niinku semmoinen, että sehän niinku lupaa vain tämän. Että se lupaa yhden siivun, joka on tärkeä, eli sen työttömyysturvan, mutta ei mitään muuta. Ja se mitä sitten tapahtui jossakin vaiheessa, nythän viranomaiset kielti sen, kun ne alkoi ikään kuin siinä lisänä tarjoamaan lakipalveluita ja tämän tyyppisiä niin kuin kylkiäisiä, joka hämärti sitä kassan ja liiton eroa vielä entisestään. Mutta sitten kyllä täytyy sanoa näin, että me erotuttiin jonkun aikaa siinä niin kuin palvelujen kehittämisessä ja esimerkiksi meidän verkkosivujen ulkoasu ja se, että miten se oli rakennettu. Se oli rakennettu ihan niin kuin jäsenlähtöisesti. Siellä näkyy ne jäsenille tärkeät palvelut heti niin kuin ylhäällä ja niitä rummutettiin. Mutta se oli niin kuin, tavallaan tämä erottavuus kesti vähän aikaa. Mä huomasin niin kuin vuoden päästä, että aika monella muullakin liitolla siinä naapurustossa oli ihan samantyyppisiä www-sivuja. Eli ne oli huomannut niin kuin tämän saman jutun ja sen takia tavallaan siellä pitää mennä niin kuin eteenpäin, jos sä meinaat sitä kilpailuetua säilyttää. Ei voi jäädä niin kuin, aina tulee joku, joka tekee sen saman jutun. Ja sitten vaan puhutaan, että tekeekö se naapuri se vielä jotenkin tehokkaammin. No sitten mä ajattelin näyttää tämän Humakin strategian, en niin, että tätä tarvitsee tässä käydä niin kuin erityisesti tarkkaan läpi, mutta sen yhden asian, mikä liittyy siihen toimintakulttuuriin, niin sen takia. Koska strategioita on kyllä myös niin kuin luonteeltaan aika monenlaisia. Voisi sanoa, että yksi tyyppi on tämmöinen organisaatiolähtöinen strategia. Kun luette vision, niin siellä sanotaan, että tämä yritys on maailman suurin vuonna X ja X tai paras tai jotakin muuta. Sitten toinen tyyppi on semmoinen, että puhutaan tuloksista, että tämä organisaatio lupaa jäsenilleen parasta palvelua tai jotakin muuta. Ja ne on aika tyypillisiä. Tämä Humakin on siinä mielessä minusta haastava ja ohjaava, että me onnistuttiin luomaan tämmöinen toimintakulttuuriin tavoitteensa asettava visio sille. Eli työelämäkumppanit ja Humak tekevät yhdessä toimialansa tulevaisuutta. Se kertoo toimintatavasta, mihin me pyritään. Ja kun me haetaan sitä, että te työllistyisitte, teillä olisi oikeat verkostot, kun te menette työelämään, teillä on ne oikeat työelämätaidot siellä repussanne, niin sen takia me haetaan sitä, että me myös toteutetaan se opetus ja opiskelu mahdollisimman tiiviissä työelämäyhteydessä. Ne voi olla harjoitteluja, ne voi olla työelämässä hankkeita ja projekteja tai työelämän tyyppisesti niin kuin sisällä muodostettuja projekteja, että te saisitte niitä valmiuksia. Ja tämä edellyttää sitä, että meidän toimialojen työelämä on mahdollisimman lähellä meidän koulutusta tai osa tapahtuu työnantajien tiloissa ja heidän niin kuin aidoissa projekteissaan, prosesseissaan. Ja se on toimintakulttuurin, toimintatapaan liittyvä tavoite ja siitä mä oon aika tyytyväinen tuossa meidän niin kuin visiossa. Näitähän nyt päivitetään ja mä luulen, että tuohon visioon me ei tarvitse puuttua, enemmänkin me puututaan ehkä näihin, että me kirkastetaan vielä sitten niitä, että mikä meillä on erityisen tärkeää. Tämä joutiin tekemään semmoisen puolen vuoden nopealla prosessilla ja se ei ehkä riittänyt se aika siihen, että me olisi pystytty sieltä vielä kirkastamaan niitä erityisjuttuja. Toinen asia, mikä mä ajattelisin, että voisin näyttää, niin tämä siihen osaamislohkoon liittyvä asia. Humak on avoin ja yhdessä oppiva yhteisö. Tämä on tärkeä tavoite jatkossakin, että me pystytään oikeasti pääsemään tuohon. Se, että me ollaan avoin, meillä on hyvä vuorovaikutus työelämän ja tämän porukan kesken, opiskelijoiden ja henkilöstön kesken, on keskeisiä tavoitteita, että tuo visio voi toimia.
Ja sen takia me nyt yritetään niin kuin miettiä, että miten meidän henkilöstö esimerkiksi jakaa kaiken tiedon, mitä tulee, miten me saadaan työelämästä tutkimus-, kehittämis-, innovaatiohankkeesta siirrettyä tietoa suoraan opetukseen, että se niin kuin nopeasti kiertäisi teille. Siinä me ollaan niin kuin vauhdissa. Se tarkoittaa työtyytyväisyyden nostamista keskeiseksi ja sitten noin vastuiden ja rakenteiden miettimistä, että ne olisi mahdollisimman selkeitä. Mä tiedän, että täällä rakenne- ja vastuupuolella meillä on edelleenkin tehtävää, koska me ollaan tehty aika iso rakennemuutos ja meillä on alueyksiköitä ja on tulosyksiköitä ja on matriisia, niin sen hiominen vie aikaa. Mutta tämä lohko on niinku tärkeä ja sen takia mä nostin sen esille, koska tämä avoimuus, vuorovaikutus liittyy niin ja osaamisen kehittäminen liittyy niin keskeisesti tuohon vision saavuttamiseen. Saattaa olla niin vähän sen takia suunta hukassa, kun ei ole oikeastaan niin semmoista, niin miten sä muodostat sen päätöksentekotilanteen, jossa voitaisiin ottaa jotakin uusia linjauksia. Ja nämä on näissä harrasjärjestöissä aika yleisiä. Sitten järjestöihin liittyy myös, se menee osin tuohon syntymekanismiin, myös semmoinen haaste, joka liittyy siihen, että jos on täysin vapaaehtoispohjalta toimiva organisaatio ollut alun perin, ja sitten kun se vakinaistuu, niin kuin mä voisin kuvitella, että kulttuurituottajat te törmäätte niihin tilanteisiin, kun menette johonkin kulttuurijärjestöön, ehkä ensimmäiseksi vakituiseksi työntekijäksi tai toiseksi tai näin, niin se usein tulee siinä vaiheessa, kun se porukka on tehnyt vapaaehtoisvoimin jotakin toimintaa, ja sitten se toiminta laajenee niin pitkälle, että enää niin vapaaehtoiset ei riitä. Sitten me ajatellaan, että no, kerätään jäsenmaksua ja palkataan tähän joku. Niin kuka on se, kenet palkataan? Kenet sä palkkaisit ensimmäiseksi työntekijäksi tämmöisessä tilanteessa? Niin, ehkä osaavimman ihmisen tai en tiedä, varmaan ulkopuolelta jonkun. Niin. Mä veikkaisin, että useimmiten se on se osaavin siitä meidän porukasta. Joo. Eli joka on ollut jotenkin mukana puuhaamassa, näin se usein menee. Ja siitä seuraa se, että hän, joka on ollut sitä niin kuin asiaa miettimässä ja ehkä kehittämässäkin, huomaako hän, että hattu vaihtuu. Hän ei ole enää niin kuin päätöksentekijä, vaan hän on toimeenpanija. Ja se on monessa järjestössä jännite, että nämä ihmiset, jotka on siirtynyt ikään kuin palkollisiksi, ei luovukaan siitä päätöksentekijän roolista. Tai ei huomaa, että käyttää päätösvaltaa, vaikka ei pitäisi. Ja sen tyyppisiä jännitteitä ja haasteita voi löytyä kanssa. Ja kaikella on historiansa. Tämä on kuvitteellinen Liperin laulujuhlat, jossa tätä on yritetty vähän niin kuin tämmöisen tarinan kautta sitä niin kuin syntyprosessia kuvata, kun se lähtee siitä yksittäisistä laulajista ja heidän kohtaamisista ja tarpeestaan laulaa. Ja sitten pikkuhiljaa keksitään, että tästä lähdetäänkin tekemään jotakin tapahtumaa ja miten me päädytään sitten siihen, että nyt se täytyy niin kuin ammattimaistua, sinne täytyy saada enemmän volyymia, enemmän osaamista ja näin päin pois. Eli sitten yhtäkkiä alkaakin syntymään se kysymyksen asettelu just, että kun näin on aina toimittu, miksi ei toimita jatkossa näin, kun tilanne on muuttunut ja syntyy tarve johtaa ja sitten ennen kaikkea tarve johtaa niitä aktiiveja, niitä, jotka on vapaaehtoisina mukana. Tämä on vaan tämmöinen ketju siitä. Sitten vallasta sen verran, että joka organisaatiossa käytetään valtaa ja se kuuluu johtamiseen niin kun, ja sen ymmärtäminen, että vallan käyttöä on hyvin monenlaista, niin senkin kannattaa niin kun mieltää. Tämä on nyt ihan parin tutkijan määrittelyjä lähtee voimankäytöstä siihen, että sekin on valtaa, kun käyttää voimaa suhteessa toisiin. Tähän on niin kun, tyyliin sotatila. Sitten manipulointi, kätketty tarkoitus, propaganda, niin kun muokataan toisen ajattelua sitä kautta. Sitten on pakottaminen. Jos et tottele, niin mä uhkaan käyttää voimaa. Palkitseminen, ja silloin olennaista on se, että se toinen, joka käyttää sitä valtaa, pystyy uskottamaan sitä toiselle, että mulla on valtaa palkita sut.
sitten legitiimi auktoriteetti niin aletaan olemaan tällä niin kuin normitoiminnan puolella eli jollekin on jollakin tavalla syntynyt oikeus antaa käskyjä ja vaade yleensä hyväksytään. Eli tarkoittaa vaikka työsuhde. Sä oot palkattuina johonkin, niin toisella on työjohtovalta sitten sua kohtaan. No sitten vähän niin kuin toisen tyyppisiä valtajuttuja on nämä kompetentti auktoriteetti, eli se perustuu siihen, että jollakin on semmoinen kyky, tieto tai asiantuntemus, että häntä kuunnellaan ja hänen niin kuin sitä osaamistaan arvostetaan niin paljon, että häntä myös uskotaan ja se tuo tätä kautta niin kuin tämmöistä asiantuntijavaltaa. No sitten on ihan henkilökohtainen auktoriteetti, joka syntyy siitä, että se joka on kohteena haluaa miellyttää sitä auktoriteettia tai palvella. Eli se perustuu henkilökohtaisiin ominaisuuksiin. Ja sitten on niin kuin rationaalinen argumentaatio tai vaikuttaminen, ja silloin puhutaan se, että paras argumentti, parhaat perustelut voittaa ja sen mukaisesti mennään. Mä laitan tämän vaan tähän sen takia, että kannattaa niin kuin miettiä, että mitä valtarakenteita myös siinä johtamisen ympärillä liikkuu. Tämä on niin kuin sen tyyppinen muistilista. Sitten ehkä se, mitä on hyvä sanoa, on se, että päätöksentekojärjestelmä itsessään on ehkä se tärkein rakenne, koska sen pitäisi tehdä niin kuin näkyväksi se, miten tällä toimitaan ja vastuut ja päätöksenteko pitäisi selkeytyä. Kuka päättää, kuka toimeenpanee ja nämä niin kuin selkeät roolitukset. Silloin, jos nämä on kunnossa, ei pitäisi tulla tämmöisiä kysymyksiä, että kuka tämän päätti. Ja tuo kysymyshän, missä tämä päätti, kuka tämä on päättänyt, pitää sisällään sen, että joku on päättänyt sen, jolla ei ole valtaa päättää siitä asiasta. Tämä on niin kuin päätöksen kyseenalaistava kysymys. Ja sitten se, mikä on hyvä myös muistaa, että kun tämä toimeenpano ja päätöksenteko, niin ne monesti liittyy myös vastuukysymyksiin ja tiettyjä asioita, joissa on niin kuin lainsäädännöllinen vastuu, niin sitä ei pitäisi asettaa niin kuin väärille harteille. Eli johtaminen on myös sitä, että se, kuka on vastuussa ja niin kuin lainsäädännön edessä vastuussa tekee ne päätökset, eikä niin, että joku alhainen tai semmoinen, joka ei sitä vastuuta pitäisi kantaa, niin joutuu sen päätöksen tekemään. Silloin on jossakin mennyt pieleen. Ja kun tehtävät on selkeitä, niin ei tule päällekkäisyyksiä, limittäisiä tehtäviä eikä ristiriitaisia ohjeita. Tämä on joka organisaatiossa semmoinen jatkuva viilaus. Ja talousvastuut on semmoiset erityisesti, mistä tulee paljon haasteita, ne kannattaa niin kuin miettiä tarkkaan. Eli tietyllä tavalla niin kuin strategiaprosessi, sen liittyminen johtamiseen ja päätöksentekoon järjestelmän kehittämiseen on myös tämmöinen tiedostamisprosessi, että ne menee niin kuin oikein. No, tämän mä laitoin esille ihan sen takia, että yhdessä järjestössä mun oli pakko niin kuin, jotenkin niin kuin kirkastaa tämä simppeli niin kuin asia, että on niitä, jotka päättää ja on niitä, jotka tekee ja on niitä, jotka valmistelee. Koska hyvin monesti, jos se päätöksenteko on jotenkin ylhäällä, taikka henkilöstö ei jotenkin ikään kuin miellä sitä että tässä tarvitaan jotakin muutakin ymmärrystä kuin meidän ymmärrys. Niin silloin tämä asia täytyy tehdä selväksi. Eli tarkoittaa sitä, että meillä on ihmisiä, jotka tekee toimeenpanoa, niin nehän tekee toimintaa toteutetaan toiminta- ja taloussuunnitelman tai jonkun muun linjauksen mukaisesti. Ja mikä niiden ihmisten rooli on? Niiden rooli on tehdä sitä työtä mahdollisimman hyvin, mutta monesti sitten, kun ei ymmärretä, että mikä se päätöksentekoprosessi, mikä edellyttää jonkun tämän toiminnan muuttamista on, niin käy niin, että sitten kun siellä arjessa keksitään joku idea, että tämä juttu voitaisiin tehdä näin, tai oikeastaan meidän pitäisi tehdä tätä asiaa, niin sitten kun se idea on tullut, niin lähdetään toteuttamaan sitä kysymättä keneltäkään. Ja on unohtunut se, että meillä on tämmöinen niin kuin apparaatti täällä päällä. Järjestössä taas tämä on niin kuin aika tyypillinen niin kuin tilanne, että asiantuntijat ajattelevat, että no mehän tämä asia tiedetään parhaiten, mutta kun heillä ei ole sitä päätösvaltaa. Eli se prosessin pitäisi mennä niin, että
näitä ideoita, kehittämisideoita voi tulla ihan missä tasolla vaan, ja ne pitäisi osata niin kuin kaikki kalastaa yhteen. Mutta vaikka täällä toimeenpanossa syntyy joku idea, niin ei sen idean syntymisen jälkeen saa muuttaa kurssia, vaan sitä normaali toimintaa tehdään niin pitkään, kunnes se idea on valmisteltu, ja tämä liittyy johtamiseen, ja viety päätöksentekoelimelle, ja päätöksentekoelin on päättänyt sen, on se sitten hallitus tai kuka tahansa. Ja sitten kun se päätös on syntynyt, niin johdon tehtävä on viedä se siihen niin kuin toteutukseen. Ja sen jälkeen vasta toiminta muuttuu. Eli monesti niin kuin ohitetaan tuo mutka tykkänään, ja sitten ihmetellään, kun hallitus ei tykkää siitä, kun täällä tehdään semmoisia asioita, mistä hallitus ei ole päättänyt. Eli pitää muistaa, kuka päättää, kuka ei. Ja sekin on tietysti olennaista, että hallituksen ei pitäisi päättää liian yksityiskohtaisia, tai vaikka liittokokous tai osakeyhtiössä yhtiökokouksessa ei pitäisi päättää liian pieniä asioita. Pitäisi antaa myös niin kuin tähän johdolle väljyyttä sen toimeenpanon päätöksentekoon liittyen. Eli tämä täytyisi olla kirkas, mutta myös tämä linja täytyisi olla kirkas. Ja näitä oikeasti niin kuin tapahtuu. Mä olen monesti niin kuin törmännyt siihen, että kun on ollut tässä ikään kuin roolissa, että täällä niin kuin ihmetellään, että minkä takia hallinnosta tulee niin hulluja päätöksiä, ja hallinto kitisee sitä, että minkä takia se toimisto tekee ihan mitä sattuu. Että ne ei tee ollenkaan niitä asioita, mitä niiden pitäisi tehdä. Ja se on hyvin inhimillinen tilanne, ja se on niin kuin selitettävissä oleva ilmiö, mutta johtuu siitä, että tätä ei muisteta, tätä prosessia. Eli muutoksen ymmärtämisessä on aika pitkälle niin kuin sen oman tilan ja tavoitteen ymmärtämisestä kyse, sen toimintaympäristöstä ymmärtämisestä ja sen tarkastelusta, ja sitten tästä niin kuin strategiasta, toteutuksesta ja siitä niin kuin strategisesta suunnittelusta. Sitten mä laitan tuohon muutamia juttuja, mistä sitä tietoa tulevaisuudesta voi saada. Näitä välineitähän on ihan hillittömästi, ja mä huomasin, että teidän materiaalissa on näitä käyty läpikin, mutta tuossa vaan muutamia tyyppiä. Voidaan tehdä tulevaisuustutkimusta, on erinäköisiä visiotyöskentelytapoja, joilla haetaan ikään kuin sitä, että mikä se meidän tavoite voisi olla. Siihen olennaista on tietysti se, että pystytään se koko porukka sit sitomaan siihen niin kuin visiotyöskentelyyn. Trendien etsiminen on semmoinen vähän niin kuin tietynlainen, niin kuin, mulla tulee tuolla megatrendeistä vähän sen lisää, niin se, että yritetään niin kuin niitä isoja muutosvirtoja löytää, ja mieluummin tietysti etupainotteisesti ennemmin kuin muut, että saadaan sitä niin kuin kilpailuetua itselle. No sitten asiakkaat on tietysti yksi tiedonlähde, tehdään haastattelua ja asiakaskyselyä, auditoidaan, eli arvioidaan omaa toimintaa, käydään benchmarkkaamassa kilpailijoita tai naapureita tai jotakin toista organisaatiota, mutta siitä tietystä prosessista. Tämä benchmarkkaus on sillä lailla aika hauska, mä en tiedä, oletteko te siitä minkä verran kuullut? Joo, koska se on niin semmoinen juttu, että vaikka melkein niin kilpailijalle sä pystyt periaatteessa niin tietyn prosessin avaamaan, koska ei koskaan voi olla niin, että se, joka tulee tutustumaan sun niin tapaas tehdä joku asia, että se pystyy sen semmoisenaan kopioimaan, koska ei ole yksi yhteen organisaatioita, sen toisen hyötyäkseen siitä täytyy oppia, että mikä tässä on tehty hyvin, ja sitten sen täytyy osata soveltaa sitä tekemistä omaan toimintaansa. Et mä oikeastaan ajattelisin niin päin, että siinä molemmat hyötyy ja oppii, jos tämmöistä benchmarkkausta tehdään, koska jos vaikka meidän organisaatioon tulee joku niin kuin toinen organisaatio katsomaan, että miten me tehdään nyt vaikka TKI-toimintaa. Se, kun se toinen kysyy meiltä hyviä tai huonoja kysymyksiä, niin se avaa meille niitä ajatuksia, mitä sen toisen päässä syntyy, kun se meidän toimintaa tarkastelee. Ja ne kysymykset voi johtaa meillä semmoisen prosessin, joka johtaa sen oman toiminnan kehittämiseen. Samaten kuin meidän vastaukset voi auttaa heitä menemään eteenpäin. Mä en niin kuin näe siinä niin kuin mitään ongelmaa. Benchmarkkausta voisi tehdä minkä verran vaan. No sitten on erinäköisiä tulostaseanalyysiä siellä talouden puolella, riskianalyysiä, koska nekin myös kertoo, se miten talous kehittyy, kertoo siitä, että mitä toiminnalle pitäisi tehdä. Se viimeinen rivi siellä viivan alla on aina se niin kuin taloudellisesti merkittävin, ja sitä kautta pitäisi pystyä niin kuin omaa toimintaa myös ohjaamaan.
No sitten, mikä voi muuttua, mitä voi johtaa? Regulaatio, lainsäädäntö, se voi muuttua. Ammattikorkeakoulut on oikein hyvä esimerkki siitä, mutta monella muullakin toimialalla lainsäädännön muutos voi johtaa siihen, että joku bisnes niin kuin loppuu tykkänään tai avautuu uusia niin kuin markkinoita. Ajatellaan vaikka ilmastolämpenemistä, siihen liittyvää suojelua ja erinäköisiä ohjeita ja rajoituksia ilmansaasteille. Se on synnyttänyt selkeästi tiettyjä teollisuuden aloja, jotka tuottaa ratkaisuja siihen, että ei vaikka pakokaasuja päästetä niin paljon tai mitä tehdään polttoaineille, öljyn jalostukselle ja kaikille tämmöiselle. Eli lainsäädäntö, siellä olevat asiat voi vaikuttaa, rakenteet, niiden muutokset. Ja sitten se, mikä niin kuin arvomaailmassa, jos ajatellaan niin kuin yhteiskunnallista arvokeskustelua, niin siellä voi nousta sellaisia asioita, jotka tuleekin yhtäkkiä tärkeäksi. Ja jos ajatellaan noin niin kuin pitkässä linjassa, niin esimerkiksi tämä ihmisten niin kuin yksilöllisyys, trendi on vaikuttanut tiettyihin asioihin. Nyt selkeästi ihmisoikeuskysymykset, tasa-arvokysymykset on taas nousussa, yhteisöllisyys on uudelleen nousussa ja ne vaikuttaa niin kuin toimijoiden tekemisiin ja niitä pitäisi pystyä niin kuin arvioimaan. Siellä järjestöpuolella se, että minkä takia ihmiset haluaa toimia yhdessä, minkä takia ne haluaa liittyä, mitkä syyt niillä on siellä taustalla oikeasti. Ne kertoo heidän niin kuin arvoista. Toimintakulttuurit voi muuttua. No sitten aika raadollinen on tämä resurssipuoli. Monesti se voi olla niin, että kun rahat alkaa loppumaan jostakin syystä, niin silloin sun täytyy sopeutua. Jos se tavara, mitä sä oot myynyt tähän asti, ei käykään kaupan, sun täytyy pakosti kehittää sitä tavaraa, tai sitten sä joudut niin kuin pois markkinoilta. Se on niin kuin sillä aika raadollista. Ja sitten tietysti niin kuin ihmiset, tuossa puhuin jo, mitä ihmisten arvomaailmassa voi tapahtua, mutta sitten se osaamispuoli, joka antaa sitten mahdollisuuden tehdä muutoksia niin organisaatiossa kuin tekemisen tavassa. Ja sitten asiakkaiden tarpeet, kysyntä ja mukaanotto. Tämä on muuten semmoinen, mistä tulee nyt varmaan niin kuin entistä vahvemmin niin kuin trendi. Eli että miten saadaan, oli se palvelun tai tavaran kehittämiseen niin kuin asiakkaat siihen suunnitteluprosessiin sisään. Eli se on nyt varmaan niin kuin tämä seuraava iso trendi. Sitä osa jo tekee, mutta osassa se on vasta tulossa. Ja kaikki nämä tämmöiset osallistavat jutut, mitä tuolla netissäkin eri firmat tekee, niin se ajaa niin kuin tähän, että asiakkaat itse kertoo sille palvelun tarjoajalle, tuotteen kehittäjälle, mikä niitä oikeasti kiinnostaa siinä, tai minkä tyyppinen niin kuin toiminta niitä. Peliteollisuus on niin kuin hirveän helppo esimerkki siitä, mutta myös ihan muut palvelut, tämän tyyppiset. Ollaan menossa siihen päin. Että miten me saadaan se asiakas keskiö. Voisi sanoa, että meidän bisneksessä, jos ajattelee Humakkia, meidän pitäisi päästä entistä enemmän miettimään sitä teidän kanssa, että minkälaista oppimista te tarvitsette ja toisaalta se työelämä. Eli siihenhän me tällä meidän niin kuin visiolla ja strategialla pyritään, että me päästään sinne puolelle enemmän. Eikä kuvitellakaan tällä niin kuin jotenkin niin kuin staabin puolella ja tässä niin kuin rakenteessa olisi se tieto siitä, mitä se tulevaisuuden osaaminen pitäisi olla. Tuosta strategian eri tasoista, niin se, että on kokonaisstrategiasta erilaisia suunnitelmia, henkilöstösuunnitelmaa, työterveyssuunnitelmaa, osaamissuunnitelmaa, puhutaan myöskin henkilöstöstrategiasta ja muuta. Miten nämä niin kuin käytännössä esimerkiksi Humakissa, niin missä toimielimessä nämä sitten niin kommunikoi, että tavallaan se osaaminen vastaa myös sitä kokonaisstrategiaa, niitä arvoja ja Kokonaisstrategiahan pitäisi antaa tosissaan sille toimivalle johdolle se suunta, että mitä niin kuin omistaja haluaa, että tehdään. Omistaja tekee ikään kuin sen valinnan, kun se miettii sitä toimintaympäristöön muutosta ja tulevaisuutta. Että tähän suuntaan Humakkia pitää viedä. Ja se on se niin kuin määräävä. Ja sitten nämä niin kuin sun mainitsemat suunnitelmat ja muut on sitten niin kuin sen toimivan johdon apuvälineitä viedä sitä asiaa sinne. Eli käytännössä niin kuin hallituksen ei pitäisi ottaa semmoisiin kantaa koskaan, vaan niihin kun toimenpiteisiin liittyvät asiat pitäisi päättää toimivassa johdossa.
Ja sitten se on vaan niin kuin sen organisointia, että miten se tehdään. Ja jossakin niin kuin koulutuksen kehittämisessä tai työhyvinvoinnin kehittämisessä niin meillä on sitten lainsäädäntö, joka sanoo, miten henkilöstö on siinä mukana. Joissakin asioissa, miten opiskelijat on mukana niiden suunnitelmien teossa. Mutta niiden pitäisi olla niin kuin välineitä päästä sen niin kuin strategian toteuttamisessa. Vastasinko suurin piirtein? Joo, kyllä. Siis tuossa henkilöstöhallinnon puolella käytiin läpi henkilöstöhallinnon eri vaiheita ja siinä on yksi kehityskeskustelu, jossa sovitaan henkilökunnan niistä omista tarpeista, mutta se on myöskin mahdollisuus sitten suunnitella ja tietoisesti saavuttaa niitä strategian tavoitteita. Niin pystyyköhän tähän, varmaan tähän voi saa piirtää. Eli jos se tavoite on tuolla niin se niin kuin strategian visio, niin siellä on sitten niitä alatavoitteita. Ja jos siellä vaikka nyt olisi että uusi tuote, eli tämä firma on niin kuin huomannut, että meillä on tämmöisiä tuotteita, mutta nyt olisi kaupan joku rinnakkaistuote, tälle on nyt erityisesti kysyntää. Ja jos sitten täällä on niin kuin henkilöstö, niin totta kai strategian ja sen jalkautuksen pitäisi johtaa siihen, että lähdetään kahtomaan ja arvioimaan sitä, että mihin osaamiseen se tuotteen tekeminen voi pohjautua. Ja oletettavasti firmassa on, jos se niin kun on lähellä nykyisiä tuotteita oleva, niin siellä on osa siitä osaamisesta, mutta voi olla ikään kuin semmoinen osaamisvaje. Ja silloin tämä niin kun, vaikka henkilöstön kehittämissuunnitelma pitäisi pistää sisällään sen osaamisen kehittämisen palikan, jolloin mennään ihan yksilötasolle sillä, että me tarvitaan tämän tyyppistä osaamista, tällä ihmisellä on osa siitä, mitkä koulutukset hän tarvitsee ja minkälaisella aikataululla toteutettuna, että hän pystyy olemaan mukana tässä uuden tuotteen suunnittelussa ja tekemisessä. Ja silloin se menee niin kuin ihan yksilötasolle ja kehityskeskustelu on tietysti sitten se tapa, jolloin tämä henkilö ja johdon edustaja esimies käy sen keskustelun, että miten se ikään kuin osaamisen kehittäminen tehdään. Mutta se ei ole tietenkään näin suoraviivasta. Olennaista olisi se, että henkilöstö itse sit kokee, että mä haluan olla tämän jutun tekemisessä. Että olisi hyvä, jos olisi ikään kuin henkilöstössä joku, jolla olisi se palo jo siihen. Ja sitten käydään keskustelut, miten se osaamisvaje ikään kuin täytetään. Tämä on niin kuin systemaattista juttua, mikä pitäisi aina pystyä täältä niin kuin johtamaan sitten tähän niin kuin käytännön tekemiseen. No sitten näistä megatrendeistä, lähinnä tähän vaan niin kuin, nämähän on teille ihan tuttuja, mutta kun aletaan lähestymään sitä niin kuin osaamisen kehittämistä, niin muutama tämmöinen viimeisin niin kuin juttu, mihin on törmännyt. Ilmastonmuutos, ICT, digitalisaation kehittäminen on niin kuin ihan, väestönmuutos on teille niin kuin ihan selkeitä juttuja, mutta tuosta automaatiosta ja robotiikasta. Automaatiokihan on ihan vanha juttu ja robotiikkakin, mutta nyt me ollaan pääsemässä semmoiselle tasolle, että voi tulla niinku uusia trendejä ja niinku tapahtua tämmöistä niinku aikaisemman kehityksen vastaista kehitystä. Esimerkiksi automaatiosta, tämä on Uudenkaupungin autotehtaalta kuva, kun siellä on pystytty automatisoimaan ja että robotit tekee tietyt asiat mahdollisimman pitkälle, niin onkin päästy siihen tilanteeseen, että meillä on menestyvä autotehdas Suomessa. Muistatteko jo muutamia vuosia sitten ajateltiin, että kaikki tuotanto lähtee Suomesta pois, kun ei lännessä voida maksaa semmoista palkkaa, kun Aasiassa ihmisten palkkataso on niin paljon matalampi. Että kaikki tämmöinen niin kuin tuotannollinen teollinen toiminta valuu sinne. Eipä valukaan enää, kun siihen väliin on tullut automaatio ja robotiikka, jotka ikään kuin varmistaa sen, että se millä vaikka kiinalainen työvoima, kun se on niin paljon halvempaa, on pystynyt niin kuin kilpailemaan suomalaisen pois laudalta, niin se tehdäänkin koneiden kanssa. Robotti tekee sen jutun. Eli se kiinalainen työvoima, sen hinta on menettänyt sen kilpailukykyä sitä kautta, kun sitä ei enää käytetäkään. Nyt kysytään siitä, että kuka osaa ohjata niitä robotteja parhaiten ja kuka pystyy tekemään sen niin kuin parhaimmin. Ja tässä oli yhdessä seminaarissa
kuuntelemassa näiden alojen niin kuin asiantuntijoita, niin jäi mieleen se, että tulee niin kuin ammattien uusi renesanssi. Niin kuin tietyt ammatit palaa uudelleen. Tarkoittaa esimerkiksi sitä, että kun autovalmistuksessa vaikka joku hitsausvaihe, jonka robotti tekee, niin kuka osaa sen hitsauksen ohjelmoida sille robotille parhaiten? Se, joka on joskus hitsannut ja tietää minkälaista on se hyvä hitsausjälki. Eli tarkoittaa sitä, että kun me ajateltiin, että nämä niin kuin ammatillisen perustason ammatit häviää, niin eipä häviäkään, vaan niitä erityisesti tarvitaan tässä, ainakin siirtymävaiheessa, kun yhdistetään tämä niin kuin ammattiosaaminen ja tämä robotiikka. Ja silloin niin kuin, tuleekin niin kuin koulutusjärjestelmän kannalta niin kuin uusi haaste, että mitenkäs näille niin kuin ammatti-ihmisille annetaan automaatio ja robotiikka osaamista, koska luultavasti ei kannata mennä niin, että me ensin tutkitaan robotiikkaa ja automatiikkaa tuolla yliopistossa 10 vuotta ja tulee tutkimus siitä, että miten siihen kannattaisi mennä. Ei luultavasti se niin kuin haltuunotto ei tapahdu sitä kautta, vaan käytännön tekemisen kautta ja jotenkin lisätäydennyskoulutuksella. Eli niiden ammattilaisten jatkotäydennyskoulutuksella tähän uuteen kuvioon. Ja tämän tyyppistä prosessia voi tapahtua nyt vaikka kuinka paljon. Digitalisaatio on itse vähän sama asia, joka tavallaan niin kuin voi niin kuin vaikuttaa tuohon globalisaatioon. Eli globalisaatio voikin niin kuin tavallaan ehkä pienentyä, kun se tieto voi olla missä vaan. Näin päin pois. Tämä on tosi niin kuin mielenkiintoinen näiden niin kuin megatrendien miettiminen. Ja se, kuka pystyy aina minkäkin vaiheen niin kuin hiffaamaan nopeiten, saa sen lisäedun, joka tarvitaan. Mutta tämä on hirveä vaatimus koulutukselle ja koulutusjärjestelmälle ja osaamisen kehittämiselle, koska sieltä voi tulla niin kuin ihan uusia yllättäviä juttuja. Ja sen takia niin kuin koulutuksen ennakointi ja se puoli pitäisi niin kuin vahvistua Suomessa, että me pystytään se kilpailuetu sieltä hakemaan, mutta se on niin kuin mahdollista. No sitten vielä lopuksi ehkä tämä viimeinen jakso vähän tätä, niin kuin, että mitä se johtaminen voisi olla. Mä oon jo puhunut vuorovaikutuksesta ja osaamisesta muutosvoimana ja niitä ajattelin pikkusen tässä avata. Vuorovaikutuksen ongelmia, tämä menee vähän ongelmien kautta, mä huomaan nyt itse asiassa, mutta kun ne jotenkin ikään kuin kirkastaa niitä tilanteita, niin tämä ensimmäinen, että muuttuminen ei voi olla omistajan maanittelua ja houkuttelua, eli tarkoittaa niin kuin sitä, että tämä liittyy myös siihen päätöksentekojärjestelmään ja johtamiseen, että niin kuin joku harrastejärjestön päätoiminen työntekijä ei voi mennä sille joka päättää, niin sanomaan, että tämmöinen olisi kuule kiva, että sen niin kuin päättäjän täytyy itse se niin kuin hiffata ja sille täytyy tuottaa se tieto, että hän itse voisi tehdä sen päätöksen, että ei niin kuin voi mennä sillä lailla maanitellen. Eli tarvitaan perustietoanalyysit ja sitten jotenkin se yhdessä tuotettu näkemys. Siinä on sitten tietysti että siellä on myös työntekijät mukana, niin se on olennaista, mutta se ei voi olla niin kuin ikään kuin työntekijä vetosta. Johtaminen on vuorovaikutusta ja erityisesti omistajan johtaminen, tämä tulee semmoisesta tilanteesta, kun oikeasti se sanotaan nyt vaikka jonkun tapahtumaorganisaation se ainoa päätoiminen ihminen, niin se luultavasti tietää, mitä sille tapahtuman kehittämiselle pitäisi tehdä. Mutta kun sillä ei ole sitä päätösvaltaa, niin sen pitää pystyä niin kuin artikuloimaan ja käymään semmoista vuorovaikutusta niiden päättäjien kanssa, että se päätös syntyy siihen suuntaan, jos se on niin kuin oikea ja totta. Kiitos. Joo, hei. Siitä tulee tämä niin kuin erityisesti omistajajohtaminen. Ja sen takia nämä erinäköiset tavat, että miten se koko porukka otetaan mukaan siihen vuorovaikutukseen on niin kuin tärkeää. Ja onneksi nykyisin alkaa olemaan näitä webbiä ja muuta niin kuin välineistöä aika paljon, jos haluaa käyttää, niin sillä saadaan hyvinkin niin kuin laajasti ja joukkoistamalla tehtyä niitä asioita. Tässä on sitten Humankin osaamisen uusintamisen niin kuin malli.
tämä on osa meidän niin kuin strategian jalkautusta ja ajatus siitä, että koulutus ja meidän tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminta on toisiaan niin kuin ruokkivia ja täydentäviä. Niin kuin yliopistoissa kaikki opetus pitäisi pohjautua tieteellisesti tutkittuun, niin meillä ajatuksena, että kun me ollaan niin kuin ammatillisesti painottuneen korkeakoulutuksen antaja, ja meidän pitäisi tuntea se työelämä ja sieltä saatavaa ammattien muuttumisesta ja toimialojen muuttumisesta tuleva tieto aina koulutukseen. Ja sitä varten meillä on tätä tutkimuskehittämistoimintaa. Toinen asia on tietysti, että me tuotetaan uutta tietoa työelämälle, mutta meidän pitäisi pystyä tuottamaan sitä kautta uutta tietoa koulutuksen kehittämiseksi. Että te saatte sitä tietoa, mitä se työelämä tarvitsee ja pystytään tekemään tämä siirto mahdollisimman nopeasti. Ja toisaalta, kun tämä koulutusprosessi etenee, niin sen pitäisi nostaa esille myös niitä kysymyksiä, mitkä on sen toimialan kannalta tärkeitä, ja niiden pitäisi ohjata sitten TKI-toimintaa. Eli tämmöinen niin kuin jatkuva hyrrä pitäisi pystyä saamaan liikkeelle niin, että siellä on alumnit, työelämä, toimintaympäristö koko ajan mukana. Ja meillä tämä on ratkaistu ihan, koska rakenteet on tärkeitä. Ja esimerkiksi Pasin tehtävänkuva tai kenen tahansa tehtävänkuva on rakenne. Siis rakenne tarkoittaa sitä, että se määrittelee, mitä Pasi tekee tai ei tee. Ja meidän tähän strategian jalkautukseen liittyvä yksi päätös on ollut se, että kaikki opettajat, lehtorit tekee myös TKI:tä. Eli että kun meillä on ihminen sekä täällä että täällä, niin oletettavasti tämä tieto siirtyy nopeammin ja helpommin. Eli kun aika usein on se tilanne, että on tutkija, joka tutkii ja sitten opettaja, joka opettaa, niin mietitään, että miten sitä tietoa siirretään niin kuin näiden kahden asian niin kuin välillä, niin meillä se on yritetty rakentaa niin, että sama ihminen on kahdessa eri roolissa. Eli silloin kun vaikka Pasi nyt on jossakin hankkeessa mukana ja saa uutta tietoa työelämän niin kuin tarpeesta ja tilanteesta. Kun hän menee luokan eteen ja puhuu jostakin asioista, niin luultavasti hän puhuu just sen uusimman tiedon niin kuin siirtäen opiskelijoille. Tämä on se idea. Pasi. Se on lähes välttämätöntä tällä ammattikorkeakoulun tasolla tuon työelämäpäivityksen saaminen, ja se on hyvä, että se on rakennettu tällä lailla tuohon sisään. Tässä on itsekin huomannut, kun en ole ollut hankkeessa mukana, että sitä päivitystarvetta on kyllä. Esimerkiksi projektitoiminta kulttuurialalla on 10 vuotta sitten, se oli aivan erilaista, mitä päivänä on. Olen käyttänyt sitten alumneja vierailemassa, he kertoo niin juuri siitä tämän hetken tekniikasta ja tilanteesta. Ja tuo on ihan toimiva malli kyllä päivityksessä. Joo, muilla on, kaikkihan tätä yrittää tehdä, joillakin on semmoisia, että muutaman vuoden välein puoleksi vuodeksi ihmiset menee töihin. No siitä mallista mä luulen, että aletaan nyt jo pikkuhiljaa niin kuin luopumaan, koska se on niin kuin liian niin kuin hidas jotenkin. Et meidän täytyisi saada tämä työelämä ja koulutuksen niin kuin rajapinta niin väliäksi, että se työelämästä tuleva tieto niin kuin siivilöityisi meille ja taas toisinpäin. Ja sen takia täytyy tehdä jotakin tämän tyyppisiä ratkaisuja. Koska se hirvein juttu on se, minkä mä kuulin yhdeltä naapurin tytöltä, kun hänen kanssaan puhun. Onneksi ei nyt viime vuosi, on sitten varmaan 5 vuotta. Hän oli opiskellut ensin fysioterapeutiksi yhdessä ammattikorkeakoulussa ja sitten meni sairaanhoitajakouluun toiseen ja ensimmäiseen harjoitteluun meni sitten niin kuin johonkin paikalliseen keskussairaalaan. Niin se mitä siellä sanottiin hänelle, niin hän kertoi sen mulle. Hän sanoi näin, että se joku ohjaava opettaja siellä työpaikalla oli sanonut, että ei tätä toimenpidettä ole tehty näin enää 15 vuoteen, mutta teille siellä ammattikorkeakoulussa opetetaan se näin. Se on niin kuin hirvein tilanne, mitä voisi olla. Ja sitten kun ajatellaan jossakin terveydenhuollosta vielä, mikä on, se on aika tarkkaa, että miten sä teet sen toimenpiteen, että se menee varmasti oikein. Niin jos niin kuin työnantaja tietää, että se oppilaitos on niin kuin tyyli 15 vuotta niin kuin ajasta jäljessä, se on niin kuin hirvein tilanne, mitä meillä voisi tulla. Ja sen takia me yritetään tehdä tämä niin kuin rajapinta niin huokoiseksi kuin mahdollista, että me ei ainakaan tuommoisiin tilanteisiin törmätä. No sitten osaamisen kehittämisestä ehkä semmoinen huomio, mikä kannattaa niin kuin miettiä, kun sitä mietitte, että se ei ole yksinomaan myöskään sitä, mitä ihmiset osaa, eli sitä inhimillistä pääomaa, tietoa, taitoa, kokemuksia. Se on totta kai se tärkein asia ja se on niin kuin se arvonmuodostuksen lähde, että jos henkilöstö ei osaa, sille ei ole riittäviä tietoja, niin homma ei toimi. Mutta se ei yksin riitä, on tämä niin sanottu rakenteellinen osaamispääoma, joka muodostuu siitä, että välineet on kunnossa, on yhteinen tietämyksen hallinta, on sosiaalista pääomaa, että se tieto vaihtuu ja liikkuu siellä. Eli on niin sanottu tukiverkosto sille inhimillisen pääoman
yhteiskäytölle ja hyödyntämiselle. Mutta sitten vielä kolmas osaamispääoman laji on tämmöinen niin kuin asiakkuuteen tai jäsenyyteen tai vapaaehtoisuuteen, tämä on yhdessä vapaaehtoisorganisaatiokeisistä, jolla varmistetaan sitä, että se asiakas tai jäsen on tyytyväinen ja hänelle muodostuu lojaliteetti. Tämän takia S-kaupat ja K-kaupat niin tarkkaan miettii, että miten ne sitä asiakastaan palvelee ja miten ne sitouttaa niitä. S-ryhmän niin kuin menestyksen salaisuus on yksinkertainen, se on se vihreä kortti. Ne on luonut parhaan bonusjärjestelmän, siis semmoisen niin konkreettisen, että ihmiset on ymmärtänyt sen. Sillä vihreällä kortilla ne on niin kuin saanut sen saman perheen kääntymään siitä samasta marketin risteyksestä siihen heidän pihaan, eikä siihen naapurin pihaan. Ja tämän tyyppistä niin kuin osaamispääomaa pitäisi myös niin kuin muidenkin organisaatioiden miettiä. Meille se voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, että miten hyvin me pidetään teistä ja alumneista huolta. Niin sitä paremmin me saadaan sitä tietoa, me saadaan parempia kumppaneita työelämästä ja sitten me saadaan jatkotäydennyskoulutukseen ihmiset tulemaan, jos he kokee, että sinne Humakiin kannattaa palata. Sitten alkaa olla viimeisiä kuvia, mutta tämä oli pakko näyttää teille, koska tässä on niin kuin siitä samasta jutusta kyse ja myöskin teidän niin kuin tutkinnoista. Eli ideana, että meidän opetussuunnitelmien pitäisi lähteä rakentumaan tätä ideaa kohti niin kuin entistä enemmän. Eli se ajatus siitä, että jos tämä on tutkinto, kaikki se osaaminen, mitä niin teillä on mukana, kun te lähdette niin kuin Humakista pois, niin siellä sisällä on se ammatillinen ydinosaaminen, joka tekee teistä kulttuurituottajia. Te osaatte ne asiat, mitä kulttuurituottajan pitää tietää, osata ne taidot, miten tapahtuma järjestetään, miten tuotanto viedään läpi ja muuta tämmöistä. Mutta nykymaailmassa, kun tietoon ja osaamiseen liittyy koko ajan niin kuin lisää tarpeita, tuohon ammatillisen ydinosaamiseen niin kuin, siihen kohdistuu haasteita ja paineita. Meidän pitäisi pystyä antamaan teille entistä enemmän. Mutta se, mikä on vielä isompi juttu, on se, että mitä muita taitoja, mitä muuta tietoa me annetaan teille sen niin kuin lisäksi, niin se on se, mikä ratkaisee peliä. Siellä niin kuin ulkokehällä on ne kaikki muut taidot, jotka liittyy, olisi sitten itsensä ymmärtämiseen, IT-hän tai mediaan tai oppimiseen, tiedonhankintaan, itsensä ilmaisuun, tämän tyyppisiä asioita. Ja minkä takia se on näin päin? Tai näin mä ainakin uskon ja muutama tutkijakin uskoo näin, on se, että tämä ydin varmistaa, että teillä on se ammatillinen osaaminen, se on niin kuin lähtökohta, että se tarvitaan. Mutta sillä ei ole merkitystä, jos ei osaa sitä käyttää ja hyödyntää, te ette työllisty. Eli tämä on se, millä te kohtaatte muut asiantuntijat, millä te luotte verkostot, millä te vaihdatte tietoa ja taitoa ja millä te kehitätte itseänne eteenpäin. Koska te voisitte olla täällä vaikka eläkeikään asti, eikä me saataisi tätä niin kuin kaikkea tietoa teille laitettua. Aina löytyy maailmasta lisää tietoa ja uutta tulee. Mutta meidän pitää niin kuin varmistaa, että se ydin on niin kuin riittävä ja semmoinen, jolla te pärjäätte sinne työelämään mennessä. Kunhan teillä on tämä riittävän vahva, jolla te voitte sitten työelämässä itse myös täydentää sitä reppua. Se on vähän niin kuin akun lataaminen. Meidän täytyy niin kuin ajatella, että te tarvitsette semmoisen niin kuin lähtöakun, joka on niin kuin riittävä, jolla te pystytte toimimaan. Mutta se energia hiipuu siitä, jos ei te sitä osaa niin kuin itse ladata. Ja ne taidot, joilla te lataatte sitä akkua, on tämä ympärillä oleva. Ja ne on myös niitä taitoja, joilla te myytte sitten ittenne. Se, miten te kohtaatte ihmiset, miten te toimitte vuorovaikutuksissa ja verkostoissa, niin se takaa teille työn, sen jatkuvuuden. Koska vaikka tämä olisi kuinka hyvä, jos tämä on hyvin ohut tai sitä ei ollenkaan, niin jossakin vaiheessa te ette vaan työllisty. Hyvä esimerkki tästä on minusta semmoinen niin kuin projekti, johon laitettaisiin vaikka sairaanhoitaja ja insinööri. Jos insinööri ei puhu insinöörien kieltä ja sairaanhoitaja puhuu vain niin kuin terveydenhuollon kieltä, niin miten ne kohtaa ja tekee sen asian yhdessä? Sen takia tämä niin kuin kohtaamispinta ja sen paksuus on se, mikä ratkaisee. Koska tämä on vähän raadollista, mutta se kuvastaa sitä, miten hyvin hyödynnettävissä se teidän osaaminen on sitten siellä työelämässä. Ja sillä on se merkitys, millä te löydätte sen ensimmäisen työpaikan, toisen ja kolmannen.
Puhutaan metataidoista. Tässä otin tuon Juhana Kokkosen piirustuksen. Se on aika hauska kertoa samasta asiasta. Mutta tuo rinkulakuva on ehkä semmoinen niin kuin idea siitä, miten me yritetään auttaa teitä niin, että teillä on se oikea reppu ja taidot käyttää sitä reppua ja täydentää sitä reppua matkan varrella. Mutta se kyllä tarkoittaa tietysti sitä, että joskin vaiheessa, ja toivon mukaan sitten tulette humakin, niin tulee täydennyskoulutuksen paikka ja sitten saadaan vähän isompi reppu ja näin päin pois. Sitten vähän vielä pohdintaa. Eli mikä tässä niin kuin strategiatyössä nyt olisi ehdottoman tärkeää? Tämä prosessin merkitys sinänsä, kaikki toimijat mukaan. Sitten se, että tämä on uniikkia tekemistä. Muistetaan ne niin kuin organisaation peruslähtökohdat ja se, että haetaan niin kuin yhteisön näköistä strategiaa, eikä sitä niin kuin valmistavaraa jostakin niin kuin hyllyltä. Ja että se, että on kyse niin kuin itseymmärryksen lisäämisestä. Se, niin kuin organisaation pitäisi ymmärtää itseään niin kuin prosessin jälkeen paremmin. Silloin se auttaa siinä niin kuin eteenpäin menossa. Ja se vaikeidenkin valintojen tekeminen, että mitä tehdään ja mitä sitten ei tehdä. Joskus pitää luopua vaikka kuinkakin tärkeästä asiasta. Ja siihen liittyy tämä viimeinen tämmöinen teoreettinen läjäys, minkä ajattelin näyttää teille. Tämmöinen Sinisen meren strategia lähtee tämmöisestä päätöksenteon nelikentästä, jossa niin kuin mietitään, että mitä asioita organisaatio ei enää tarvitse, mitkä pitää niin kuin poistaa tykkänään, mitkä on semmoisia asioita, joita on hyvä tehdä ja vähän niin kuin korostaakin, mitkä on ihan uusia asioita, joita pitäisi lähteä luomaan, ja sitten mitkä on kyllä tärkeitä, mutta vähemmän volyymia riittää, eli mitä toimintaa pitäisi supistaa. Ja hän on käyttänyt tässä tämä Cirque du Soleil sirkuskeissiä esimerkkinä. Eli kanadalainen sirkus, joka mietti tätä samaa asiaa, että miten he pärjää niin kuin sirkusten välisessä kisassa ja teki tuolla idealla sitten oman ratkaisun, ja nyt niitä pyörii varmaan 15, ehkä 20 eri ryhmää ympäri maailmaa. Ja mitä ne teki? Ne poisti tykkänään tähtiesiintyjät, eläinnumerot, virkukokeiden myynti, katsomoista ja monen arinan käyttö. Minkä takia osa oli kustannussyistä, osa ikään kuin tämän uuden luomisen takia. Tähtiesiintyjät ja eläimet maksaa ihan hillittömästi, niiden roudaaminen paikasta toiseen. Ja sama vähän niin kuin moniareena käyttö, että kun siellä oli perinteinen sirkus on siellä tapahtuu paljon, että on kaikkia kaikille ja näin, kaikilla on kivaa. Mutta se on myös kallista ja näin. No sitten supistettiin hauskuutta ja huumoria, eli klounipuolta, ja supistettiin myös jännitystä, trapetsitaiteilijoita, vaaratilanteita. Ja korostettiin ainutlaatuista ympäristöä, niille tuli teemat, minkä ympärille kaikki meni. Ja se, mikä oli varmaan tämä tärkeä juttu, niin luotiin tosissaan teema, tehtiin tyylikkyyttä siihen katsomoon. Sen takia lähti nuo virvokemyyjät sieltä katsomosta pois, että ne ei häiritse sitä tunnelmaa. Tehtiin niin kuin useita rinnakkaisia tuotantoja, musiikki, tanssi, taiteellisuus tuli niin kuin keskiöön. Eli paljon niin kuin halvemmat ehkä välineet, mutta se elämys ja kokonaisvaltaisuus siinä elämyksessä oli se juttu. Ja nyt ne tosissaan menestyi ihan hirveän hyvin, mutta tämä ei ole enää niin kuin lähelläkään sitä perussirkusta. Mutta tällä tavalla ajatellen he loi ikään kuin itselleen menestyskonseptin. Ja tämä on ihan niin kuin alalle mahdollista niin kuin lähteä miettimään näin päin. Mutta täytyy tietysti ottaa riskejä ja uskaltaa tehdä niin kuin radikaaliakin päätöksiä. No sitten vielä tästä muuttumiseen johtamisesta. Eli kaikki kehittämistoiminta merkitsee muuttumista. Se on niin kuin jotenkin, että lähtökohtaisesti me ollaan silloin muutosprosessissa. Ja silloin myös se, että miten hyvin organisaatio ja yksilö tuntee itsensä, kun ollaan muutoksessa kiinni, niin se niin kuin ratkaisee aika paljon. Eli se itsetuntemuksen prosessi on myös se, mikä on tärkeää, koska silloin, kun mennään tähän muutumisen puolelle oikein riittävän syvälle, niin me kyseenalaistetaan ne meidän omat vanhat uskomukset,
vanhat toimintatavat ja haetaan uusia näkökulmia. Ja organisaation ihmiset on niin kuin oman tekemisessä asiantuntijoita ja sen takia heidän kuuleminen ja kunnioittaminen on tärkeää. Tämä on sieltä vapaaehtoispuolelta, näin omistajien ääni täytyy kuulua siinä prosessissa. Ja sitten tämä, että viisaus ei asu konttorissa, viittaa niin kuin siihen, että se ei ole se toimitusjohtajan tai jonkun possenhuone, jossa niin kuin se viisaus on, vaan se on niin kuin sen yhteisön, koko sen toimijaporukan viisaus, mikä pitäisi pystyä saamaan siihen muutokseen mukaan. Ja sitten se, että se pitäisi näkyä arjessa, olla elävää käytännön toimintaa. Ja sitten ihan viimeinen, minkä halusinkin jättää viimeiseksi, on se, että osaamisen kehittäminen on tärkeintä muutostyötä. Koska jos sitä tuloskorttia ajattelee, että ne vaikuttavuudet, ne niin kuin tulokset ja tulostavoitteet, rakenteet ja resurssit, niin ne on niin kuin ratkaistavissa olevia asioita muuten. Mutta jos se osaaminen ja uudistumiskyky ei ole kunnossa, niin mikään niistä ei toimi. Tämä on jotenkin mun usko, että se niin kuin nelikentästä se on se, missä ihmiset on, missä ne tekijät on ja niiden osaamisen kehittäminen on, niin se on se, mikä sitten lopulta ratkaisee sen pelin. Tässä tämä. Sitten mä laitan tähän tämmöisen vinkin, kun ollaan osaamisesta ja koulutuksesta puhuttu, niin OKM on nyt julkaissut oman tulevaisuuskatsauksensa. Sitä kannattaa tuolta OKM-sivulta käydä katsomassa. Se on aika mielenkiintoista, se on vain parikymmentä sivua, niin jos on joskus aikaa, niin käykää vilkaisemassa. Siellä on ammattikorkeakoulujenkin tulevaisuuteen joitakin ajatuksia. Ja sitten nyt on menossa tämmöisen elinikäisen oppimisen verkkoaivoriihi, jossa kysytään erinäköisiltä ihmisiltä eri näkökulmista sitä, että mitä osaamisen kehittämiselle pitäisi tehdä. Se on tuollaisessa osoitteessa kuin innostuoppimaan.fi. Käykää, jos teillä on aikaa, niin vaikuttamassa. Kiitoksia. Tässä olisi tämä pläjäys.